sivu on, kun halutaan, että vedetään korkealta ja kovaa, niin kutsutaan paikalle Stratovarius! Thank you.
Ja seuraava biisi kertoo siitä, että me suomalaiset asutaan kyllä aika hemmetin hyvässä paratiisissa. Watching TV.
Kiitos Kuopio! Onks kukaan kuunnellut niitä yhtyeemme levyjä, jotka on tehty siinä 90-luvun puolivälin jälkeen? Se oli kaikki semmosia kuin, jos oikein muistan, kun Episodia ja Visionsia ja... Tämä seuraava biisi on sitten vähän vanhempaa materiaalia ja vähän niitä nopeampia biisejä. Se on omistettu kaikille teille, jotka olette olleet messissä tässä matkalla. Biisi on nimeltään Legends of the Twilight! We'll be right back.
yhtiömme jäsenen, nimittäin koskettimien takana herra Jens Johansson!
Kiitos erittäin paljon. Meidän tarkoitus kiusata teitä vielä parilla kappaleella. Ja ensimmäinen on semmoinen, mä sanoisin, että se on semmoinen pomppubiisi, koska ne jokuhan täällä sanoi sen nimen. Biisin nimetään Unbreakable! Let this be our time.
Myös teille vielä yksi kappale. Ette varmaan koskaan kuulleet sitä, koska se säveltiin vuosi sitten. Ei vaiskaan, tämä on se meidän paranoidimme. Oho, joku huusi täällä. Mikä se oli? Hunting! Hunting! Sitten mennään ja saa vielä olla messissä.